Tervetuloa seuraamaan TPS Oilers-ottelun jälkeistä lehdistötilaisuutta. Täällä meillä on Oilersista päävalmentaja Teemu Varis ja Janne Nurminen. Ja sitten Tepsistä on päävalmentaja Aki Vilander ja Eero Jala. Mennään tältä pelaajalinjastolta, niin ekana ne päällimmäiset fiilikset. 2 pistettä päällimmäisenä mielessä. Se totta kai lämmittää tällainen viikko vieras peli, niin aina vaikea. Ja mitä nyt poikien puheista on kuullut, niin Oilersille ollut vaikea paikka tää Karibia pelata, ja mitä itse muistan, kun täällä on tullut oltu kotijoukkojen paita päällä, niin ei mitään, hieno taistelu meiltä ja tärkeät 2 pistettä. No, ei kauheasti maaleja taaskaan tehty, mut vetoi pitäisi saada enemmän sinne maaliin kohti, niin ne maalitkin alkaisi tulemaan sieltä, ja enemmän täytyisi alkaa haastamaan mun mielestä sit laidan kautta, että oli kaverilla aika heikot pakit jalalla, niin olisi kyllä päästy ohi helposti. Eero nyt ei voi vastata tähän näin, mutta mites toi joukkueiden viimeinen kohtaaminen tuolta syksyltä, niin erosko tää peli jotenkin merkittävästi siitä? No, aika samanlaiset lukemat ainakin, että muistaakseni vierasjoukkue voitti viimeksi 5-4. Mutta olihan tää sinänsä erilainen peli, että nyt meillä oli homma niin kuin alusta asti ihan eri tasolla mitä viimeksi, että taidettiin olla 5-0 takissa viimeksi, että nyt päästiin viemään peliä hyvin, että varsinkin toinen erä oli tosi vahva meiltä ja silloin kaikki keskittyi just niihin asioihin, mihin pitääkin, ja vähän meinasi sitten tossa kolmannes eräs karata, ja siihen alettiin keskittyä kaikkiin epäolennaisuuksiin ja muihin, ja mutta olisi siitä joku joukkue voinut vielä päästä se yhden lisääkin, että hieno taistelu jätkiltä, että pidettiin tämä karkumatka, mikä saatiin toisessa erässä hankittua. Miten se, Eero, kun sulla on tämä liigadebyytti tällä kesken kauden ja 2 peliä molemmissa on tullut maali, niin miltä se on tuntunut? No, tosi hyvältä aina maalinteko tuntuu, mutta kaverit on pelannut hyviä paikkoja, niin niistä laitetaan sisään sitten hyvin. Selvä, ei pelaajille tässä vaiheessa muuta. Kiitos. Mennään tänne valmennukseen ja otetaan täältäkin ne fiilikset. Joo, kiitoksia Tepsille hyvästä väännöstä. Fiilikset on erittäin hyvät, että 2 pistettä tultiin tänne hakemaan. Ehkä mikä pikkusen laskee sitten alas niitä, niin pelin läpivienti kolmanteen erään niin ei enää toiminut. Eli pikkusen meni varovaiseksi oma tekeminen, ja sitä kautta kun se menee varovaiseksi, niin liike häviää. Ja yleensä kun liike häviää, niin sen jälkeen rupeaa tulemaan pallollisia virheitä. Että vielä on 3 erän läpiviennissä paljon opettelemista, mutta päällimmäiset fiilikset on erittäin hyvät. Päällimmäisenä voi sanoa, että on aika iso banaani otsassa. Toi toinen erä varsinkin, niin jouduttiin juoksemaan melkein kokonaan perässä. Varmaan 5 vuoteen heikoin Tepsi oli sen erän täällä. Että passi voiduttiin, ruvettiin juoksemaan perässä, väsyttiin sitä kautta. Ja osalta otan myös oman piikkin, että en pystynyt siinä erään sisällä tekemään isompaa muutosta, mutta ei näitä jätkiä nyt voi hirveästi haukkua tuosta suorituksesta, että niitä on aika paljon lyöty tässä ja näytti taas viimeisessä erässä, millä tasolla parhaimmillaan pystyy pelaamaan, että kyllä se palkinto vaan väkisin sieltä tulee vielä. Miten Saki, näkyykö toi viime sunnuntain peli yhtään joukkuessa? No ei oikeastaan, nyt ollaan niinku päästy taas sille liigan vaatimalle tasolle, tuossa oli ajoittain semmoisia pelejä, mihin saavuttiin vähän paikalle ja kateltiin, mutta nyt varsinkin näitä vähän kärkipääjengejä vastaan niin nähty, että kyllä se niin kuin parhaimmillaan, kun sytytään pelaaja taistellaan ja intensiteetti nousee sille tasolle, että oikeasti halutaan olla siellä kentällä ja pelata joukkueelle ja näin poispäin, niin kyllä niin kuin sanoin, niin palkinto tulee väkisin jossain kohtaa. Mites Teemu, kun Oilers palasi nyt vasta tuolta joulutauolta, niin vaikuttiko se jotenkin tähän pelaamiseen? No, tämä voi sanoa heti, että kun viime vuonna niin sai joukkueen aika näihin aikoihin käsiin, niin taisi olla, että pari tuli suoraan Taimaasta lentokentällä ja muutama oli vielä maailmalla, Jenkeissä tai jossain. Että tämä on niin kuin espoolainen vähän ongelma, että kun joulu tulee, niin miehet häviää ympäri maapalloa. Mutta sitten tänä vuonna taas niin homma muuttui sillä, että meillä oli viikon tauko ja me ollaan treenattu hyvin ennen tätä. Ja tietysti vähän näkyy se, että ei olla pelattu. Että voi olla yksi syy myös siellä kolmannessa erässä, että vähän tuli sippi siihen pelaamiseen, mutta muuten oli aivan erilainen suoritus kuin viime vuonna, kun pelattiin täällä. Että voi olla tyytyväinen siihen.
Mikä tässä pelissä oli sellaista erityisesti parannettavaa noin jatkoaatelle? No kyllä se varsinkin, niin kuin tämäkin Oilersin ryhmä, niin osaa pallon kanssa pelata parhaimmillaan aika nopeasti ja osaa laukoa ja näin poispäin. Niin jos sä niin passivoidut liikaa sillä ja rupeat varovaiseksi, niin alkaa ei pelkästään koneen väsymään, vaan myös tulostelu alkaa käymään. Että siinä on ehkä se petrattava juttu, että uskalletaan, että me puhuu ottelun läpiviennistä, niin meillä puhutaan enemmän uskalluksesta ja rohkeudesta. Anteeksi, mikä oli kysymys? Sama kysymys. Eli mikä on erityisesti parannettava? No, kyllä meidän haasteet on ihan muissa asioissa kuin tuossa itse pelaamisessa. Että me osataan pelata ja me ollaan harjoiteltu hyvin, mutta tavallaan sellainen, no, se uskaltaminen, haastaminen, rohkeus, se, että niin pystytään vaan, tai ymmärretään se, että se pelaaminen on pelkästään niitä vaihtoja, jos on tilanteita, ja se fokus pitäisi pysyä koko ajan siinä, että sä vaan voitat sen seuraavan tilanteen ja teet sen niin kuin oot treenannutkin. Ja sitten toinen juttu siinä samalla, että pidät sen hyvän positiivisuuden pää siellä ja jaksat tsemppaa kaveria ja oot keskittyneet kuitenkin siihen omaan peliin. Niin meidän haasteet on enemmän siellä, että kun nämä asiat saadaan kohilleen, niin sen jälkeen meidän pelikin on taas ihan eri tasolla. Miten säkin, kun tässä ei nyt hirveän kauan keritä huilaamaan, siellä olisi maanantaina seuraava kotipeli jo, niin milläs mielin sinne? Nyt huominen huilataan ihan tarkoituksella ja sitten perjantai harjoitellaan, lauantai pelataan vieraissa, sunnuntai harjoitellaan ja maanantaina pelataan kotona. 4 tapahtumaa tulossa, niin huominen huilipäivä tekee jätkille kyllä hyvää. Kiitos tosi paljon molemmille joukkueille ja Oilersille, hyvää kotimatkaa.